Mä elin valheessa. Mä yritin olla rakastaja, turva, rajojen laittaja. Mutta mä en uskaltanut itkeä. Enkä uskaltanut näyttää rakkautta. Kukaan ei halua miehen rakkautta enempää kuin pieni tyttö tai poika. Lapsi, joka etsii rakkautta isältään. Mutta jos isä on pois, fyysisesti tai henkisesti, lapset tulee vihasiksi miehille. Meidän miesten vastuulla on katkaista se kierre. Meidän pitää oppia rakastamaan.